äitinsä koissa, kun pitkä matka suotolle suoraan. Muut olhan sen matkahin muusta, niin sorre jo toksortiltaan. Ei kielellyt suotolle tulosta, ei pyörtänyt portiltaan. Vaan pyörällä muslijolla poskea vasten, mulla on mantaa nyt mulla äitinä lasten. Kun pitkä matka, niin pitkä matka, suotolle suumuraan. Nyt mantalle mattoja poistelen ja lapsia liikuttelen. Myös suhmuuden santraavien muistelen ja hienääkin näin huohtelen. No pithän tokkarvaata se siitä tullo, kun lähtöikin pyörällä suotolle mullon. Ja pitkä matka, niin pitkä matka, suotolle suumuraan.